Moikka kaikille, ja nyt uusi tieliikennelaki on tullut voimaan, ja siitä nyt sitten vähän tossa, että pyöräilijöihin, että itsekin kuulun näihin pyöräilijöihin, ja on se aika kova, ja itse pyöräily on ollut sellainen, että se on niin kuin aina sellainen kova ajaminen, ja se on sellainen urheilu aina ollut, ja pienestä pitäen, kun oppinut pyörällä ajamaan, niin se on aika kova, että sakkojakin voisi saada, niin tämä tappaa todella oman pyöräilyn. Että se pitää matkustaa melkein ainakin paikkoihin ja niin talvipyöräilyyn varmaan siirtyminen ja monellakin osaa, että ei se. Nämä ei kauhean mukavia, että pitäisi olla teitä, mitkä on sitten erikseen sitä varten, että mitkä olisi sitten tarkoitettu semmoisiin, missä valinnaisnopeus niin kuin Amerikassa, että autoille, niin Suomessa semmoisia pyöräteitä, missä olisi sitten, ja mitkä on tarkoitettu nopeasti tämmöisille nopeille pyöräilijöille, ja tämmöinen pitäisi olla erikseen, ja tämä vähän huonosti toteutettu laki, ja myös nyt artikkeli pätkää tuohon nyt sitten, se ei mun itse, mutta ihan nyt se on aika hyvä juttu.
se mitä tuossa nyt on lukenut ja niin kuullutkin näistä, että sakkojakin voi tulla tosiaan autojen seassa ajettaessa, että rikkoas nopeusajatuksia ja näitä, niin tämähän on yksi ongelma. Tässä pitäisi mukaan nopeusajatuksen näin. Autohan on tietenkin, että se autohan tosiaankin on eri asia siinä, koska pyörällä jäämisessä kovaa, niin sehän ei, eihän sillä mitä puhutaan sanalla hurjastelu, musta on niin hölmöyttä käyttää, kun itsekin niin kuin, miksi aja kovaa, niin se on just se, että untoilu ja sitten tietty tämmöinen, että halutaan ajaa tietty sektori sillä pyörällä. Se on semmoinen, tähän tulee hirveän nuorasta pitäen, alle murrosiasta tuleva semmoinen juttu, että se mitä sitten mukaan muuttaa ja näin, mutta ei, ei tietty asioitahan ei tykkää ajaa pyörällä kovaa, miten sä saat kulkea sen kovaa ja näin, niin se on niinku se intohimoisin mulla siinä pyöräilyssä, että tästä voi jotkut suuttua ja montaa mieltä olla, mutta niin, se kyllä oikeasti tappaa tommonen systeemi, että siinä tota ei saisikaan ja sinne joutuu varmaan, että mut mä ajattelin, että varmaan se just talvipyöräily, milloin voidaan sitä tehopyöräilyä, että sitten kun lunta, niin sitä jätään pyörällä ja kyllä toi vähentää omalta osalta pyöräilymäärää, että sit on etsittävä paikkoja, missä voi ja ajaa sitten pyörällä kovaa, ettei tule ongelmia, että tulisi siitä sitten, kun se on, mä oon maalla kasvanut, niin mä oon oppinut ajamaan pyörällä kovaa, mutta turvallisesti, että semmosikin teillä, missä on vasen oikea yhdistelmä ja silloin jokainen, siellä on semmosia pahoja ruoppuja ja töyssyjä, pahempiakin, että se on niinku tommonen hiekka ja sitten tiet on sit semmosiakin, ne voi olla ihan pääkallokeliä, että sit on vaan talvirenkaalla niin, että miten sä et kaatunut ja siinä näkee, että sä oot ajanut tosi paljon sillä pyörällä, että Nokia hakkapelittarengas on erittäin hyvä talvella ajamassa ajamiseen, että silloin kun maalla oot kasvanut, niin sä kyllä sä opit sillä pyörällä ajamaan sillä oikein, ettei niitä ongelmia tulisi. Sun täytyy keskittyä kahteen oikeastaan moneen asiaan. Keskittyä siihen liikenteeseen, pyörällä ajamiseen ja ajamaan nopeasti sillä ja sekä turvallisesti. Nämähän on, että hörhöjä on paljon liikenteessä pyörän kanssa, jotka ajaa kovaa sille, mutta sitten ne ei osaa ottaa muita huomioon. Tämä on niinku kaksi ihmisiä, mitkä niinku, tällainen niinku pyöräilijöiden, Helsingissä törmäsin tämmöisiin niinku ihmisiin, mitkä niinku, on niinku fanaattisesti niinku vihaa pyöräilijöitä. Et se on niinku, sä mukaan vähänkin jäät väärässä paikassa tai sitten joku poikkeustilanne jollain kadulla, että siinä on niinku vedetty kadut auki ja sitten sä sanot, että nyt se pyörätie ei ole tässä. Se pyörätie on vedetty auki tosta. Että munkin päälle on käyty ihan yksi henkilö vähän humalla päissään, niin ihan onneksi siinä oli yksi aita välissä, että muuten mä olisin mennyt kivien tai niinku missä oli kaivinkonetta ja tämmöistä, niin olisi lentänyt sinne ja jälki olisi aika rumaa, että sairaala reissu olisi ollut, että onneksi siinä oli semmoinen, että niitä keltaisia punaisia aitoja, niin semmoisia muoviaitoja, että onneksi semmoinen oli välissä, mutta kyllä se vähän tuntuu semmoinen, että tämmöiset ihmiset, eikö näin voi mitenkään hoitoon mennä, että pitää sitten niinku pyöräilijöihin tämmöinen, en mäkään niinku ihmiset, jotka pyöräilen, niin eihän niitä niinku, nämä pitäisi niinku kaupunkisuunnittelussa, pitäisi niinku nämä pyöräkadutkin ja nämä pitäisi suunnitella siten, että siinä olisi niinku pyöräilijöille olisi oma semmoinen katu erikseen ja sitten jalankulkijoille, että se on jakaa kahteen osaan se ja siihen väliin kaide vaikka. Ja tietysti sitten kun on näitä uusia nopeuskameroita, niin nämä kamerathan voisi laittaa silleen valvomaan, että jos ne jalankulkija tai hidas pyöräilijä tulee nopean pyöräilijä eteen, niin nämä pitäisi laittaa valvomaan sitten näin, että helppo olisi varmaan ohjelmoida, että tai ilkivaltaa joku tekee, että laittaa nastoja tai jotain, niin se hörhö jäisi kiinni sitten siltä kertaa, että nämä pitäisi suunnitella, mutta se on huono kaupunkisuunnittelu.
ja tiesuunnittelu, niin sillä saadaan aikaa vaan sitten kaaosta ja ongelmaa. Että tehtäisiin niin, että ne se tiet ja kaikki, että sillä olisi niin kuin pyöräilijöille sitten semmoinen valinnausnopeus, että siis niin kuin nopeille pyöräilijöille, siis tämmöisille urheilupyöräilijöille, niin niiltä ne nopeusrajoitukset pois. Tietyssä alueella tietenkin voisi olla ne, jos on semmoinen, missä on oikeasti vaaratilanne, niin se on tietenkin eri juttu, mutta semmoisille pätkille, missä on ihan turvallista, niin siellä voisi olla sinne valinnaisnopeus. Että se voisi olla tommosia, semmosia pätkiä, että itse kun mä käytän, tää nyt tekee vaan tääkin laki nyt sen, että kun mä käytän itse mailinopeusrajoituksia, niin mä joudun opettelemaan varmasti ne jossakin pätkillä hyvin tarkkaan ne, että mitä se maileina on. Että se on ihan oikeasti, sen verran tiedän, että se on 10 kilometrin nopeusrajoitus, niin se on sellainen 6 mailia tunnissa saa ajaa sille. Ja se 30-19 mailia. Ja, että miksi mä nyt käytän, no tietynlainen ihanne näitä vanhoja järjestelmiä kohtaan. Aina lapsesta asti ihan ollut näitä. Että pitäisikö ne nopeusrajoituksetkin voisi olla sitten kahdella mittayksiköllä. Että en tiedä, että onko pyöräilijöitä paljon käyttää, että voishan ne tietysti olla, mun mielestä yleissivistyksen kannalta voisi olla ihan hyvä, että siinä olisi niinku kahdella nopeusrajoituksella, että se on vähän hassu, että liikennemerkkeihin on laitettu kahdella, että mun mielestä se voisi olla semmoisiakin liikennemerkkejä, että mä sitten tekisin, niin mä laittaisin ne kahdella MPH ja KM kummallakin, niin sitten ihan sama kumpaa sä käytät sitten, niin se olisi niin kuin sellainen, ei unohtuisi ihmisiltä nämä, mitä ne niin kuin vanhoilla on, ja sitten se olisi ihan sama, vaikka sä käytät sitten mailia, niin sitten sä voisit kuitenkin, sitten sä näkisit meille, että ahaa, se on sitten, että se tarkoittaa tätä nopeusrajoitusta sitten kilometriin, että mutta siis se on niin kuin huono kaupunkisuunnittelu. Että sitten jos sellainen niin kuin maaseudulla, nyt mä oon Konnevedellä nyt, niin täällä tietenkin sä pystyt ajamaan, ehkä mulla olisi pyörässä on mitään nopeusrajoitusta, mutta nopeusmittaria siis. Ja täällä kyläteillä, niin sillä nyt oikein saa ajella miten vaan. Tietenkin, no ei nyt tietenkään miten vaan tietenkään, mutta tietenkin tietä on lääniä ajella, eikä ole valittavia ihmisiä. Jos ne on, niin ne on yleensä niitä muutamia henkilöitä. Meillä on yleensä Helsingistä ikävä kyllä tännekin tulleita, että näinkin törmännyt. Että mut se huono kaupunkisuunnittelu, että siinä niinku pitäisi, niinku, mun mielestä se olisi niinku hyvä idea, että niinku tehtäisiin semmoisia katuja ja tommosia teitä suunniteltaisiin. Että siinä voisi olla niinku, siinä olisi niinku useampi kaista, niin pyöräilijöille sit kaista ja pyöräilijöille merkattu se oma nopeusrajoitus, että siinä voisi olla maksiminopeus sitten, että mitä se pyöräilijä oikeasti jaksaa ajaa semmoisella kohtaa, että se voisi olla 50 voisi olla ihan hyvin jollakin pyöräilijöillä se nopeusrajoitus jollakin kohdilla, että semmoinen tarpeeksi korkea, että sen ei tuntuisi liian hitaalta. Pyöräilijähän saa sen auton pyöränsä pysähtymään kyllä eri tavalla, kun se ei ole moottoriajoneuvo kuitenkaan, että sen saa kyllä, varsinkin jos jalkajarru, niin sä saat sen kyllä pysähtymään. Et siinä voisi olla, että pyöräilijöille merkattu useampia, niitä kaistoja pitäisi olla useampia semmoisia tarpeeksi leveitä, että siinä mahtuisi ostilaa sitten ja varmasti monia tapoja olisi toteuttaa tämä, mutta siis järkevä kaupunkisuunnittelu ja niin kuin liikennesuunnittelu ja ei ole mikään ongelma kehittää tämmöistä uuden tyyppistä. Joo. Ja tähän tos muuta sitten olisi. Kypärän käyttö muista kyllä se olisi. Se pitäisi olla pakollinen, mutta se on vähän ongelmallinen sitten, kun sit saattaa jotenkin karsia sitä pyörän käyttöä. Sitten pitäisi ehkä niistä onnettomuuksista pitäisi ehkä puhua sitten enemmän, että tuoda niitä ehkä näkyviin enemmän, niitä onnettomuuksia, että
että minkä takia, miksi pitäisi olla sitten näin. Jos Amerikassa esimerkiksi on Floridan osavaltio, niin siellä ei ole myös moottoripyörällä pakko käyttää kypärää, että siellä on lakivelvoitteen, niin sä voit käyttää sitä kypärää. Se on jotenkin muista, kyllä käyttäisin silti sitä, vaikka se ei ole, ei ole lakiin merkattu. Onko sielläkin vähän sit sama juttu, että vedotaan, että moottoripyöräily vähenee, jos kypärästä tulee pakollinen. Varmaan sama juttu, että pelätään, että moottoripyörän myynti tipahtaa ja nämä firmat, jotka haluaa, että ne saa myytyä niitä pyöriä, niin sitten ne huomaa, että ne laki tulee, niin ne pelkää, että myynti tipahtaa sen takia, kun kypäräpakko tulee moottoripyörään. Siinä on pyöräfirmoillekin sama juttu, että pelätään. Ja mä oon koko ikäni lähestulkoon käyttänyt kypärää kyllä pyörän kanssa. Muistan kerran, kun koulureissu kyllä kävi, että mä unohdin ihan oikeasti sen kypärän kotia. Piti ajaa tosi varovasti, ettei vaan kaadu. Että ei ole varaa sitten kaatuilla. Joo. Joo, mutta kommenttia tuo video alle sitten, että jos siinä jotain tulee tuosta niin kuin mieleen, niin siitä niin joo, ei sitä sen enempää, että katsotaan mitä tuossa keksisi sitä lisää videoita, nyt tää on nyt sitten joka tämmönen kunnon video, tässä mulla itse video videokameran kautta nyt tulee täältä. Mä en ole vieläkään muistikorttia tähän videokameraan saanut, että on täällä, niin verkkokaupasta ehkä käydä ostamaan tietokoneen kautta. Ja näin on kivempi tehdä näin kuin koneen kautta näitä, niin mä pystyn tähän sitten näyttämään kaikkea muutakin, että ei tarvitse editoida näitä videoita sitten erikseen pakosti, kun mä voin näyttää netistä jonkun suoran artikkelin aiheesta. Niin. Ja kuvan laatukin on nyt sitten vähän parempi kuin käyttää videokameraa, ja tuosta voidaan sitten myöskin voidaan vähän tosta vähän otetaan vähän. Oho, mitäs mä sitten pääsin painelemaan jo kamerasta muitakin painikkeita. Joo, zoomii vähän tossa, niin ei se enempää tossa nyt sitten, että oikein tuu mieleen, mutta laittakaa kommenttikenttää, jos teille tulee mieleen jotain ja kanavaa tilaukseen ja sitten nyt erilaisia asiavideoita varmaan kanssa tuun tekemään tossa, että ja kun se muistikortti saadaan tohon, niin sitten varmasti otetaan tohon kaiken näköistä muutakin. Moikka kaikille ja se on sitten seuraavan videon merkkeissä. Moi!